Moi, mä oon Elina. Ja mä Sofia. Ja tervetuloa mun room touriin. Kun tosi moni on kysynyt, että voidaan tehdä room tourit, niin nyt me tehdään mun huoneesta. Ja mun room tour on sitten tuossa, mun nyt ekana me ajateltiin, että voitaisiin tehdä Elkun room tour. Eli esitellään mun huone. Ja tervetuloa mun huoneeseen. Tulkaa vaan peremmälle. Eli aluksi tässä on mun ovi, jossa on mun lukujärjestys. Ja tässä on mun oma tekemä ovistopperi, jonka mä tein käsityökerhossa. Joka on ihan hirveen söpö. Ja mulla on tollanen samanlainen. Oli kaksi vaihtoehtoa, että minkälaisesta saa tehdä. Yksi oli tollanen painava, mutta mä halusin sellaisen pehmeän pehmolelun. Joo, mä tein sitten ovistopperin mulle. Ja tässä on yrittäjäpäivästä tää mun Elina-passi. Eikö se ole hieno? Mä pidän tätä yleensä mun ovessa. Me oltiin siis yrittäjäpäivässä kaikille Tampereen nelosluokkalaisille puhumassa siellä yrittäjyydestä. Ja sieltä me saatiin tällaiset yrittäjäpäivän Elina esiintyjä. Ja sitten kun tullaan peremmälle, täällä on Elku, mitä tykkään lukee. Eli siis apujuniorin ja sitten Demin juttuja. Ja tässä on mun sähköpiano. Ja tää on siis mun huoneessa. Ja se on kiva, että on sähköpiano, koska sitten jos vaikka äiti on tekemässä töitä, niin sitten voi soittaa hiljempaa tai kovempaa. Ja sitten tää piano on tosi ihana. Ja sitten tässä on tällainen tervetuloa kotiin kyltti, jonka taikuri Jokke teki meille, kun me oltiin Amerikassa kesällä. Ja sitten tässä mä oon tehnyt tällaisen ihanat äiti ja Sofia kyltin. Ja sitten Sof teki tämän mulle. Tämä on tosi liikis. Ja sitten tässä on tällainen lamppu. Tadaa! Ja tässä lukee siis Elina supertähti. Näitä kirjaimia voi siis vaihtaa. Mä tykkään pitää tämän tälleen. Ja tässä on mun mustekala. Eikö se söpö? Ja täällä on meidän korukaapi! Ja sitten varmaan ihmettelette, miksi mä kutsun sitä korukaapiksi enkä korukaappi. Mut siis, koska kun me saatiin tää, niin sit siinä paketissa luki korukaapi eikä korukaappi, niin sitten me tykätään kutsua tätä aina silleen, kun se on semmoinen meidän inside-juttu. Ja tässä on siis kaikkia korviksia ja koruja. Ja tää on siis Sofia mun yhteinen, mut kun Sofia sen huoneessa on kaikkia niin kuin leluja ja semmosia, mitä ei ihan mahtunut sen huoneeseen, niin me pidetään tätä mun huoneessa. Täällä on monenlaisia koruja, mutta meidän suosikit on samaskorun korvikset. Nämä on tosi ihanat. Ja sitten kanssa lakivanet. Nämä on semmoset käsin tehdyt ja nämä on tosi upeat. Tykkään pitää niitä semmoisissa juhlavissa tilaisuuksissa. Tai ihan vaikka koulupäivinäkin. Yleensä pidän tätä minilaukkua tässä. Et jos vaikka menee kauppaan ja tarvitsee vaan yhden jutun, niin sitä ne voi laittaa vaan. Ja tässä on Oskar! Ja Oskar on tosi ihana, jos tykkää pitää tätä kukkapäähinettä päässä. Ja täällä on sitten Annika, koska mä sain tän yhdeltä mun kaverilta Annikalta. Tässä mun korukaapin vieressä on tällainen hyllykkö. Ja mä kohta näytän, mitä täällä kaapeissa on, mutta eka mä näytän, mitä täällä päällä on. Eli tässä on siis tällainen päähine, joka on monissa kuvauksissa ollut, niin Susadosan kuvauksissa, joista meillä on Instas monia kuvia. Ja sitten tässä on eri pensseleitä. Ja sitten tässä on eri tällaisia niin kuin tanssikisoista, missä me ollaan ollut eri paikoissa, tällaisia passeja. Ja sitten tässä on tällainen ihana taulu, missä lukee, joka tähtiin kurottaa, se elää unelmaansa saa. Kaikki tulee aikanaan, kun vain jaksaa puhastaa. Ja täällä takana on tällainen slime kit.
tällainen tosi siisti Super Slime Studio. Ja tästä me voidaan tehdä sit erillinen video, kun me tehdään tällä slimea. Tää on tällainen tosi siisti. Ja tässä, kun me rakastetaan Sofin kanssa Frozenia, niin tässä on tällainen, kun me oltiin Disney on Iceissa, niin sieltä mä sain tällaisen uulepäähinen. Tää on tosi hieno. Ja tervetuloa takaisin kaappien esittelyyn. Eli täällä kaapissa mulla on eri tällaisia top model kirjoja ja sitten tällaisia kirjoja, koska siis mä tykkään tosi paljon muotisuunnitella. Ja sitten täällä mulla on taikatemppuja ja tässä on tällainen värityskirja taikatemppu. Okei. Näettekö te tässä, kun siinä on eri tällaisia värityskuvia, mitä ei ole vielä väritetty. Okei, kaikki sano yhtä aikaa taikasanan. N-y-t-e nyt! Bimsala bom, psala bom! Hyvä se on! Ja... wow, ne kaikki on väritetty! Okei, uudestaan taikasana. Bimsala bom, bala blom! Jee! Yeah. Ja sitten... siellä ei ole mitään! Tehdäänpä uudestaan, kun se oli kivempää, että siellä on värejä. Bimsala bumbala bums! Wow, nyt siellä on värejä! Kiitos! Kiitos! Eli siellä mulla on taikatemppuja. Ja sitten täällä mulla on eri kirjoja. Eli täällä on esim. Tää ihmeotukset ja niiden olinpaikka, kun mä tykkään tosi paljon Harry Potterista. Niin, toi niiden oppikirja. Mm. Ja sitten tässä on Super Marsun kirja ystävyydestä. Mutta haasteltiin paljon Norrasta, niin nyt se on kiva, kun me tiedän enemmän Super Marsusta. Ja tässä on tällainen Hello Ruby Adventures and Coding. Tämä on semmoinen koodauskirja, kun me tykätään Sofikaa tosi paljon koodata. Ja sitten... oho, Sofin kirja lähinnäsi jäänyt tänne. Tää Pet Agents. Olisin. Kiitos! Joo. Mutta täällä siis on mun kirjoja. Ja sitten täällä mulla on eri kankaita, kun mä tykkään siis tosi paljon ommella. Ja sitten täällä mulla on lisää kankaita. Ja sitten... täällä mulla on paljon kirjoja. Esim. Vaikka tällainen Roald Dahl, James and the Giant Peach. Ja sitten täälläkin on tällaisia top model kirjoja. Täällä on vähän kaikenlaisia kirjoja. Täällä on niin paljon kirjoittavia aina. Noin. Ja sitten täällä mulla on eri kyniä ja sitten askartelujuttuja. Ja sitten täällä mulla on eri lankoja, kun mä tykkään myös tosi paljon neuloa. Ja tässä on mun treenikassi, joka on reipas kaupasta. Ja jos te ette ole vielä nähnyt meidän treenikassi esittelyvideo, niin muistakaa käydä katsoa se. Okei, nyt mä paljastan yhden jutun. Siellä oli yksi homehtunut omena. Ja tässä on E.T. Ja toi E.T. on siis meidän äidin vanha pehmo ja se on niin söpö. Mm. Ja siis E.T. on sellainen alieni. Ja kertokaa, jos te olette nähneet sen E.T.-elokuvan. Me ollaan nähty se. Ja E.T. on niin sepö. Ja täällä on mun Minna Farikan kengät. Nämä on tosi hienot. Me käytetään näitä niin kuin jossain juhlatilanteissa tai haastatteluissa. Ja sitten tässä on mun ontelupöytä. Wow. Ja tässä on lisää pehmoja. Mulla ei ole sellaista niinku varsinaista paikkaa pehmoja. Mä pidän niissä jossain, mitä sattuu. Okei, nyt tässä... paljastan yhden jutun mun huoneesta. Mulla kerrassan käsin toisella, siinä alhaalla on mun kaikki pehmot. Ja tässä on siis nallukka. Se on tosi ihana nalle. Ja se on tosi pehmeä. Ja tässä on Kilppis. Ja Kilppis on mun mielestä ollut mun isän vanha, joo. Ja sitten tässä
on mun delfiinilamppu, koska siis te tiedätte, että minä rakastan delfiinejä. Koska se on elkolempieläin! Ja mä paljastan sen jutun nyt myöhemmin, että mulla on semmoinen tosi iso delfiinikokoelma. Ja tässä on eri ompelujuttuja. Täällä on tällaisia kankaanpaloja ja sitten tässä on tällainen neulatyyny ja sitten eri tällaisia klipsuja. Ja se varmaan on mun oma tekemä neulatyyny. Ja se on esiintyvä merkki. Ja te varmasti tiedätte, että elkku rakastaa ommella. Koska mä oon sanonut se aika monen videolla. Mut siis tässä on elkun iki oma ompelukone! Tadaa! Mä tykkään ommella sillä tosi paljon. Ja tässä on mun kynäteli, jonka mä oon tehnyt koulussa. Ja sitten mä tein tällaisen sydämen muotoisen. Ja elkku aina laittaa siihen kyniä. Ja tässä on mun laavalamppu, jonka mä sain mun tanssiparilta lahjaksi. Tää on tosi mutta siihen ei kansi koskee, koska se on tosi kuumaa. No jos katsoo tarkkaan, niin mä ainakin näen tuolla vähän lilaa tuolla alhaalla. Se on varmaan, koska se on niin kuumaa, niin sehän muuttaa väriä. Koska laavahan on punaista. Ja kun sekoittaa sinistä ja punaista, siitä tulee lilaa. Ja tässä on mun tyttöjen kirja, että miten olla paras kaikessa. Mä en ole ihan paras kaikessa, mutta ei se haittaa. Tää on tosi kiva kirja. Ja tässä on myös semmosia huumorijuttuja välissä, vaikka että miten pystyy häiritsemään ihmisiä hississä. Tää on tällainen tosi hauska kirja. Jäi! Tässä on mun sänky. Ja tässä on mun painopeitto. Se on niin kaunis, että se voisi käyttää päiväpeittonakin. Mutta ennen kuin mä sain ton painopeiton, niin sitten me ostettiin mulle tällainen. Niin sitten me käytetään tätä päiväpeittona. Täällä meillä on paljon piirustuspaperia. Wow. Kun me tykätään Sofin kanssa tosi paljon piirtää, niin voitais tehdä vaikka piirustusvideoitakin joskus. Mä oon myös tehty. Ja täällä on salainen laatikko. Ja täällä on siis legoja. Semmosia aromattomia. Ja täällä on sitten legoja, mitä on vaan sattunut, vaikka jotain ylimääräisiä osia. Ja sitten mä esittelen täältä mun kaapin. Tadaa! Täällä siis mulla on taas lisää kirjaa, kun mulla on niin lukutoukkia. Ja täällä on sitten vähän meikkiä vaikka tanssiesityksiin, kun me ei siis Sofin kanssa todellakaan meikata. Ja sitten täällä mulla on lisää kirjoja. Ja sitten kans tällainen titinalle. Soittorasiaa! Kuva musta, kun mä olin pienenä paletissa. Täällä mulla on siis semmoinen iso meikkisetti ja sitten mulla on kans täälläkin meikkejä. Vaikuttaa siltä, että mä niinku meikkaan mut yli joka päivä, mutta siis ne on kaikki niinku tanssiin. Me voidaan joskus vaikka tehdä esittelyvideo niistä. Ja tässä on mun lipasto. Ja siis tässä mulla on, täällä on niinku jotain tällaisia niinku Amerikan rahoja ja semmosia. Ja tässä on tällainen Olympic Team, tällainen pinssi, joka me saatiin, kun me haasteltiin olympiaurheilijoita. Ja täällä on mun päiväkirjan avaimet. Ei koskaan tullut kertoa. Ja täällä on sitten korviksia. Ja tässä on kanssa eri koruja. Ja toi oli siis ennen meillä, kunnes me sitten saatiin toi korukaapi, niin ennestä meillä oli toi pikkunen. Joo, mutta mä oon edelleenkin pitänyt tämän jaton korukaapin. Ja tässä on tällainen tosi sepä beamy view. Ja tää on siis hauska siitä, että tän Peppu putsaa puhelimen näytön. Ja se on puhelin toi pidikin. Niin, ja tää on kans puhelinpidike. Ja tässä, kun mä tein koulussa kerran tällaisen sormuksen, niin sitten tää tykkää pitää sitä ranekkoa. No se sopii just hyvin sille. Ja tässä on eri kynsilakkoja.
Ja tässä on kanssa Body Shopin joulukalenterista tää huulikilta. Ja tässä on mun parhaalta kaverilta tällainen ystävänpäiväkortti. Ja tässä on Saara Aalton nimmari, joka... Kun me haastateltiin sitä ja flossattiin sen kanssa! Ja tässä on tällainen ihana kuva delfiineistä. Tässä on mun amerikkalaisen mumman tekemä taideteos. Se on tosi hyvä maalaama. Ja tässä on Sofin ja mun hajuvedet. Pidän tätä siksi mun huoneessa, koska siis Sofilla kaikki mikä menee sen huoneeseen, niin menee ihan täysin slimeen. Niin sitten tät piti ehkä vähän putsata, mutta Sofis mua pitäis täällä. Ja tässä on mun aurinkolasit. Ja tässä on tällainen hiihtäjä, jonka mä tein koulussa. Tässä on mun e-taulu, jonka mä myös tein koulussa. Ja nytten. Suuri paljastus. Delfiinikokoelma! Ja täällä on siis mun magnesium. Jossa mä tykkään tosi paljon. Niin, mä en voi uskoa, miten Sof tykkää magnesiumista. Magnesium on siis tavallaan lääke tavallaan. Ja se on semmoinen, mikä niinku auttaa lihaksiin. Mut siis, mä en tajua, Sofin mielestä mä maistuu niinku kardiolta, mut siis... Tai siis hyvällä. Niin, mut siis... Mun pitäisi syödä niinku yksi joka päivä, mut siis mä niinku yritän. Mä en vaan joskus saa alas. Ja täällä on mun delfiinijuttu ja mä voin vaikka esitellä ne erikseen jossain toisessa videossa. Ja täällä on lisää kirjoja! Koska siis me Sofinka ollaan niin lukutoukkia, että me tykätään lukea niin paljon, niin kattaa paljon kirjoja. Ja sitten täällä on meidän kaikki hiustarvikkeet. Ja sitten täällä on kaikki mun avaimet ja semmoset. Ja sitten täällä mulla on semmosia koulutarvikkeita. Ja täälläkin. Ja tässä on mun reppu. Ja täällä on Sofi ja mun hulavanne. Ja tässä on vaatekaappi. Täällä on eri tällaisia juhlamekkoja. Ja täällä sitten on ihan vaatteita. Ja tää alin. Ja täällä mä myös pidän mun treenilenkkarit. Ja sitten tällaisen, jolla voi vaikka rullata näin. Tai sitten vaikka selästä. Silloin kun mulla tuli penikkatauti, niin sitten tällä mä rullasin näin ja sitten se auttoi tosi paljon, että veri kiersi enemmän. Ja sitten täällä on mun nilkkapainot. Ja sitten, missä se on? Tässä on kans tää mun tällainen kumilenksu, jolla voi tehdä eri semmosia harjoituksia. Ja sitten täällä vaatekaapin ylhäällä on mun steppikengät. Tadaa! Nää on tosi siisti. Ja sitten siinä tais olla mun huone. Sä unohdit esitellä yhden asian. Mun matan. Ei! Mä unohdin muuten sanoa, että mun sängyn saa vedettyä sille tuplasti tämän kokoiseksi, jos tulee vaikka kavereita yöksi. Mut siis tässä oli mun huone ja toivottavasti tykkäsitte ja Sofinkin room tour on tulossa. Jee! Yeah. Ja kiitos, kun katsoit tämän videon. Ja tehtävä tämän videon, jos se tykkäsitte. Ja tilatkaa meidän kanaa, jos ette vielä tilannut, ja kerkaa teidän kaikille kavereille. Ja seuratkaa meitä Instassa. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Moikka!